No, hyviä muistoja. Siellä on molemmista yhden mestaruuden voittanut. Että ne on varmaan ne päällimmäiset muistoja. Kyllä, varsinkin Sveitsissä, niin paljon hyviä muistoja. No, ei nouse kyllä yksittäistä nyt sellaista, mikä pahimpia. Että on mun mielestä mennyt aika hyvin, ettei hirveän vastoinkäymisiä ollut. Että ainahan niitä vähän mennään välillä ylämäkeen, mutta ihan, kyllä ihan tyytyväinen ollut siinä, ettei ole ollut hirveätä. No, se on vielä auki vähän, että katsotaan nyt, että pelataan niin kauan tässä, kun pelataan sitten mennytään sitä. Jotain suunnitelmia on, mutta sen aika näyttää. No, no se bisneksenä on muuttunut varmasti, että muuttuu, että paljon enemmän on mediaa ja kaikkea, että sitä niin kuin, näkyvyyttä on paljon kyllä, niin kuin, mutta en mä tiedä sen isompia muutoksia. Itse pelaajan näkökulmassa katsot, niin samanlaista se on ollut koko ajan. No aika perusrutiinit siinä, että ihan normi loppuveryttelyt ja tietysti ruokailu nyt on siinä, että kyllähän se, jos seuraavana päivänä peli, niin kyllähän se pitää saada tankkaus hyvää ruoka siihen, että ihan perussetti. Ihan peruskotiruoka, että kyllä, että ei ole mitään pastaa, että menee hyvin. No, kyllä mä rehellisiä, että rehellinen ja se on se isoin piirre, mikä on, jos on rehellisyys. No ei, mitä sen päivittäisen työntekoon panostaminen ja ei muuta kuin nauttia. Hymy tosissaan, mutta ei totisesti, että hymy huulilla, mutta ihan niin kuin työnteko on se, mikä se avain on, ehkä minun mielestäni.